Tervetuloa Lehtolan tilan kylvövideon pariin. Käydään vähän läpi mitä tänä keväänä täällä on touhuttu ja millä esimerkiksi nämäkin oraat nyt on saatu aikaiseksi. No niin, päästiin nyt sentään juurtin kylvöt tuossa aloittamaan. Tehtiin nyt semmonen ratkaisu, että jyrätään tässä edellä urakoitsija kautta yhteistyökumppanit saa kylvää juurikkaan tuolla Väärestadin tempolla. Ja mä nyt kun joudutaan kylvämään tää osittain poikittain kyntöön nähden, saadaan noi aumat tonne asfalttitien varteen sit syksyllä, niin tähän levitettiin nyt kananlantaa alle ja kylvökoneesta menee apulantaa menee lisäksi sijoituslannoituksena ja ja talvella tein tähän semmoista niin sanottua täsmäkalkitusta, että tää savialue saa selvästi kaipaa enemmän kalsiumia kuin nuo hiuealueet tää pellon sisäisesti, että sinne levitettiin magnesiumpitoista kalkkia noille hiuealueille ja tää savialue sai kalsiittia ja täsmäkalkitusta niin sanotusti. Ja toivottavasti ei nyt vaan tussi mitään pahoja pakkasia kautta räntäjaksoja tähän päälle. Et maa on kyllä muuten erinomaisessa kylvökoneessa ja hyvä kosteus vielä ja muuta. Pinnat pölisee, jos toi kalkkikasa aiheuttaa pölyyttää lisää tossa. Mutta maa on kyllä hyvin kuivaa tuolta syvemmältä, kun muutaman salaojan keväällä kaivelin, niin tuntui jo, että siellä ei ole kauheasti maassa kosteutta, että oli hyvin kuiva talvi ja hyvin vähäiset sateet. Taisi olla jopa jossain että oli ennätys kuivaa ollut koko tää alkukevät, että mutta kai se tästä taas. No niin. Maat menee kyllä nyt oikein mukavaan kuntoon. Että tässä nyt mennään viime vuoden juurikasmaata, että tää menee oikeinkin hyvälle mullalle. Tähän on komia kyllä kylvää. No niin, ensimmäinen kone oli ajettu. Kevätvehnän kylvöillä päästiin talottamaan ja hyvin tuntui laitteet toimivan talven jäljiltä taas. Että mitään suurempia ongelmia ei näyttänyt olevan. Iceman kevätvehnää kylvetään. Komiaa jyvää 22 vuoden satoa. Silloin tuli hyvät siemenviljat ja tää on käsitelty nyt Kintto Plussalla ja Adobe Starterilta Koivuniemen Villeltä tuli testiin tähän. Et yleensä aina kun jos peittää viljat, niin samalla siihen tulee hiven pinnoite ja muuta. Et iso jyvä, paljon joutuu kylvää jos riittävän määrän saa, mutta hyvin se tuntuu menevän. Tällä hetkellä pöly nousee kyllä valtavaa tosta pinnasta. Tosiaan hyvä kosteus tuolla alla kyllä vielä. Sen puolesta kelpaa. Vähän jännittää kyllä, että loppuviikosta mahtaa kelit tulla sit oikeesti, kun jatkuvasti vaihtelee. Meinaaks lunta sieltä saattaa oikeesti vai mitä sieltä meinaa tulla. Kyllä nyt on maati hyvässä kunnossa, nyt täytyy kylvää. Lannoituksessa mulla menee suurin piirtein 350 kiloa vehnänsiementä. Tää oli todella iso jyväinen tää siemenerä ja muuta. Ja lannoituksena nyt kylvökoneesta menee 310 kiloa menee Y3 ja mä levitin tähän ensimmäisen ja toisen mäistyksen välillä 150 kiloa ammoniumsulfaattia, niin sillä saadaan tarpeeksi rikkiä maahan, se jää muuten liian vajaaksi. Ja vaikka tietysti tarkoitus tähän nyt on jonkinnäköinen lisälannoitus vielä tehdä kasvukaudella. Mut kivasti menee tää juurikasmaa kyllä mullalle, kyllä nyt kelpaa. No niin, käydään vähän kattoo miltä syysvehnä nyt on vähän kehittynyt. Vähän saatiin vettä sentään ja nyt on toukokuun 20. päivä ja tätä käytiin silloin joskus reipas viikko aikaa sitten katsomassa, että on tää vähän väriä vaihtanut
tummemman vihreeseen, mutta ei tää ihan vielä sillai oo kehittynyt mitä haluaisi. Mut kyllä tää kevään kuivuus tästä nyt sen näiltä kyllä parhaan terään on vienyt, mutta ei nyt vielä täysin luovuteta, että kyllä näistä jotain voi kehittyä. Eli tässä nyt ollaan rajalla. Tässä on juurikkaan perään kylvettyä 2. lokakuuta skaakenia ja tällä puolella on 9.9. kauran perään kylvettyä iparaa. Väri on pikkasen vaihtunut tummemmaksi sateiden myötä, mutta ei se vieläkään ihan oikein kunnolla lentoon siitä on lähtenyt. Ja rikkatorjunta tähän tässä nyt hyvin pian päästä, tai olisi tarvinnut jo. Olisi pitänyt tässä varmaan ehkä jakaa toi rikkatorjunta, että olisi noin syysitoiset pitänyt vaan ruiskuttaa aikaisemmin. Ja silloin aikaisemmin kun kävin katsomassa näytti, että ei meinaa lähteä mitään rikkoja kasvuun, mutta ne kyllä nyt oikeastaan räjähti. Et nyt ollaan kyllä jo todella kiire. Täällä on iso mataraa ja nyt on lähtenyt toi vesiheinäkin tuolta liikkeelle, mitä oikeastaan vähän odottelin, kun tiesin, että sen tällä lohkolla on ongelma, niin saisi siihenkin kerrasta tehoa. Et tähän tässä sitten rikat ruiskuttaa ehdottomasti nyt kiireesti. Piti ruiskuttaa, mutta ei nyt päässyt, kun oli turhan iso kaste tossa, että rikkakierros seuraavaksi. Korisäädessi kanssa varmaan samalla ja melko varmaan tää jollain aika vahvalla setillä tää täytyy vettää, että melko varmaan nyt kuoleksi kompo ja varmaan medaksi nyt sit tulee. Tautiaineen siihen vaatii, tuolla sen verran näkyy syysveinen harmaa laikku. Tautia ja pistelaikkua on, että heti ensimmäiseen kierrokseen tautiaine myös. Tautiaineista melko varmaan sit Priaxor tähän ensimmäiseen kierrokseen. Pyraklostrobiini on kyllä hyvä. Sillä on myös kuitenkin kasvua edistävä vaikutus ja sillä tietysti Prothioconaz olisi kaveriksi siihen. Saadaan hyvät tehot heti alkuun jo. Mutta kyllä tuossa KM-satokisassa edelleen ollaan mukana ja parhaani koitan ja että tästä vielä hyvää kasvusta saataisiin. Huippusatoa tästä nyt ei tuo ainakaan omaa henkkaa, mutta on tää kyllä, on vehnä kyllä monta kertaa positiivisesti yllättänyt sillä, vaikka ei alkuun ole kauhean tykiltä näyttänytkään, mutta eiköhän tästä sitten ihan hyvä saada vielä, että ei luovuteta. Ensimmäiset kylvet on jo orastunutkin ja ihan suhko tasaiselta sentään näyttää, että ihan mukavasti on lähteneet. Täällä näkyy kyllä hyvin, ja tälläkin lohkolla on ongelmana, että kyllä nurmikka sieltä lähtee samaan tahtiin. Joo, tää on kyllä semmonen laji, että aina täytyy keksiä jotain uutta kokeiltavaa ja nyt kokeillaan tälle lohkolle tänä vuonna semmoista, että jätin kylvölannoituksen hyvin maltilliseksi, että tähän tuli karjanlantaa ja pikkasen ylannosta meni kylvökoneesta, mutta nyt koitan levittää tähän pintaan, nyt saadaan riittävä määrä rikkiä, niin ammoniumsulfaattia tuohon pintaan niin sanotusti sapsilannoituksena ja saa vähän etupainotteiseksi tuon typpilannoituksen, kun tällä lohkolla kyllä sit typpeä kyllä irtoaa myöhemmin kasvukaudelle, varsinkin karjanlanta ja juurikas esikasvina, niin sen puolesta tämmönen kokeilu, että katsotaan millainen toimii, että on tää hyvin tasaisesti tää on orastunut, että se kylvö on mennyt kyllä sujunut hyvin ja oikeaan aikaan kylvetty, että mutta katsotaan mitä tästäkin tulee. Niin se olisi. Kevätkylvöt sit valmiit ja ilman suurempia vahinkoja kautta konerikkoja nyt säilyttiin ja ihan hyvältä näyttää noin mitä on lähtenyt jo orastumaankin ja syysvilja tulee nyt taittamaan takaisin sentään vihreäksi, kun tuli pikkasen vettäkin ja ensi jaksoa sit varmasti enemmän kasvinsuojelua, ruiskutuksia, syysviljoja ja juurikasta ja muuta. Ota kanava ihmeessä seurantaa ja näet se mitä täälläkin tapahtuu sitten
seuraavassa jaksossa. Se on moro!